Täällä on mun pikkusisko nyt tekee videon. Joo, täällä ollaan. Tässä on tämä, mä en tiedä tän nimeä, mutta se on mun isosiskon oma. Mutta mun isosisko kyllä tietää sen nimen, mutta mä nyt kysyn siltä. Volcanion X. Siinä on toinen Pokemon vieressä. Sitten se on niinku toinen Steelix X. Ja sitten on Articuno. Articuno, ups, tippu. Flareon. Ei sekin tippu. Joo, Siinä on hieno Flareon. Mä olen tyhmä tässä YouTuben tekemisessä. Siis toi, mikä toi on? Huonompi kuin Deata. Huonompi kuin Deata on. Näyttää. Se on Seedot. Tässä mun pikkusisko haluaa tietää kaikkien nimiä. Niin, sitten tässä on niinku Natu. Se on Espanjasta. Sitten tuolla on Manectric X. Niin sekin on Espanjasta. Sitten tässä on ihana toinen Fletsity, mikä lukaan. Sitten tämmönen lukee aika vahvakin. Tämmönen Ravial. Tuossa on se ihana Mitsilla pieni. Tää on tiskannut aika monta astiat näin mä tossa. Nyt tulee. Tää Manectric X, sillä on aika hyvä tommonen, kun se on Espanjasta. Sitten tässä on meidän loput kortit. Niitä on kyllä aika paljon, mut me ei kyllä pystytä esitellä nyt kaikkia. Ainakin täällä on Koffing ja... Toisesta jaksossa me esitetään kaikki. Sitten täällä on kaikkea tällaista. Tän viimeinen muoto on aika vahva. Täällä on myös hassuja kortteja. Täällä on hassuja kortteja kans. Ups. Niin haarojen välistä. Niin. Mä voisin nyt ottaa meidän huonetta vähän se. Täällä on ainakin... Meillä on 2 kissaa. Sitten meillä on niinku tällä hetkellä yö. Ja mä olen se veli. Se Jenniferin pikkusisko. Ja toivottavasti kattokaa video. Ja painakaa peukkuja. Moro!